Hyvä huomenta taas kaikki, että on Juppeli taas uuden Fortnite-videon parissa. Tässä videossa me katsotaan Fortnitein 5 häkkääjää kautta koodaajaa, jotka tallentu kameralle. Siis joko striimaajien toimesta tai jotenkin muiden. Ja jos tykkäät tästä videosta, niin tilaa kanava, like videosta ja kavereille. Arvostaisin todella paljon, jos mikä vittisitte. Ja koitetaan tällä videolla saada 50 likeä, arvostaisin todella paljon. Ja jos just sä haluat olla osa tätä videosarjaa, niin laita sun videoidesta tänne kommentteihin, niin hyvällä tuurilla just sun videoida voi olla seuraavalla videolla. Mä oon aloittanut striimaamisen Twitchiin. Mä arvostan todella paljon, että viittisit käydä seuraamaan siellä. Tuossa on linkki tuossa heti ekana tuolla deskissä. Arvostan todella paljon, kun mennään koko ajan vaan ylöspäin siellä. Kiitos siihen saarista kaikille, jotka on käynyt seuraamaan siellä. Ja en mä tiedä, kai tässä oli tarpeeksi. Jätä video vaikka semmoiselle tyypille, joka kuolee aina häkkerille. Okei, okay, eli viidentenä tällä listalla meillä on FaceCloak, semmoinen tunnettu striimaaja, joka oli ihan normaalisti pelaamassa soloturnausta. Ja sit se kuolee tosi oudosti ilmaan. Ja sitten se spektaa sitä kaveria, ja sitten tapahtuu näin. Kyllä mä sanon, että se oli ohjainpelaaja, et ei tos mitään. Okei, ja neljäntenä meillä on tämmönen taas semi-tunnettu striimaaja. Ja tääkin on pelaamassa soolokuppia, ja tää on lentämässä lentokoneella, ja sitten tapahtuu jotain tosi outoa. Tää kaveri on ihan hämillä alkuun, että mitä tapahtuu. Se alkuun toinen itekään tajuu, sit se jää kattoo tätä kaveria, kuka se tappoi sen, ja sit se näkee tän. Semmonen kaveri. Ei oo enää normi aimbottia, vaan sen lisäksi on kans lentohäksit. Ei siinä, ei siinä. Ja kolmantella tällä listalla on Fortnitein yksi ensimmäisistä häkkääjistä. Joo, tää on chapter 1, tää on ehkä season 2. En osaa ihan sanoa season 3 siltä vaihteelta. Kaveri on niinku squadis pelaamassa sen kavereitten kanssa. Ja koittaa ihan normaalisti vaan luuttailla. Ja sitten sinne tulee kaveri paikalle, jolla on tämmöset häkit, että se pystyy rakentaa ihan mihin vaan, ihan mitä haluu. Sit sillä on kanssa häkki, jolla se pystyy kantamaan niin paljon itemeitä kuin haluu sen inventorissa. Ja sitä ei nyt näy tällä videolla, mutta siis kattokaa tää klippi. Kyllä mä sanoisin, että jos nyt kävis noin, niin kyllä mä ärsyttäis jossain. Esimerkiksi jossain kupissa kaveri billaa tommoset jutut sun ympärille, niin kyllä mä ärsyttäis. Toisena meillä on, kun Ninja pelaa Team the Tatmanin kanssa ja Dr. Lupon kanssa squadi, ja niillä tulee aimbottaja vastaan, ja sit Ninja on alkuun silleen, että häh. Sit se sanoo kavereille, että joo, tää häkkää, en pelleile. Ja sen jälkeen tapahtuu semmoista, mitä kukaan ei osaisi odottaa. Eli alku Ninja kuolee häkkerille, sen jälkeen I'm Trevory kuolee häkkerille, Tim the Tatman kuolee häkkerille, jonka jälkeen Dr. Lupo pistää niinku Ninjan ihan shokkiin, jos niinkin voi sanoa. Semmonen tähän väliin. Ihan sairas klippi. Dr. Lupo sai jo tosta ihan sikana hyppiä, ja todella hieno suoritus siltä. Ja viimeisenä tällä listalla meillä on ei niin tunnettu striimaaja, joka ei striimaa enää Fortnitea. Siis alkuun tää kaveri näkee niinku tyypin, joka juoksee päin seinää. Ja sehän ei ollut mahdollista, vaan silloin kun se juoksi päin seinää, niin sä pysähdyit silleen. Sitten tää kaveri koittaa ampua sitä. Se ei tee damagea siihen. Se katsoo mitä ihmettä. Sen jälkeen niin koko servulla niin kun netti nousee taivaisiin, ja sit tulee connection timeoutti, eli netti lagaa.
Ja sen jälkeen vasemmalle killboardiin ilmestyy semmonen juttu, että niinku huhhuh. Kattokaa sitä klippiä. He just shot me. Bro, we all DC'd. What the fuck? It's an epic thing. Connection timeout. Yeah. Oh, damn. No, I'm dead. I just died. His bot killed me as well. Bro, fuck off. He just killed everybody. What? He just killed everyone in the game. Izpop won the game. What? 87 kills? What? Yo. Semmoiset häkkerit tähän videoon. Mä todellakaan kannustan tätä käyttämään häkkejä. Ne pilaa koko pelin idean. Ja niistä sen jälkeen ei ole mitään iloa enää. Ja ei mun muuta. Kertokaa vaikka tästä kuollut häkkerille tai jotain tämmöstä. Mua kiinnostaa tietää. Mä oon ainakin kerran kuollut häkkerille. Ja mä muistan, että se ei ollut kiva homma. Kun jää hyvä peli siihen, niin että jotkut muut käyttää häkkejä. Ja ei mun muuta. Kiitos, kun tätä videon arvostaa todella paljon. Ja mun puolesta nähdään ensi videossa. Se on moikka.